Morjesta. Tässä meillä olisi kärvähtänyt passo. Eli mä oon saanut mun secret buildia. Joo, sitä nyt siihen vaiheeseen, että sain passot kytkettyä. Kytkin virtoihin. Kaikki oli kunnossa sitä ennen ja näin. Laitoin musiikin soimaan, niin tää passo kärvähti suoraan ja täällä on Kela jumissa. Tää on aivan niinku kivipasso. Eli tämähän siis oli tämä VO V12 A 4 ohmin keloilla. Tämä passo. Ja täältä tosiaan tää on aika pahasti kunnossa, eli tätä niinku oikein lenti tavaraa täältä sisältä. Mujua lähteeksi. En mä oikein ymmärrä, miten se nyt näin kävi sitten. Ei ole koskaan ennen käynyt näin. Mä veikkaan, että tämän passon sisään oli päässyt joku moska tai joku metallinen roska, mikä pystyi oikosulkemaan ton kelan jotenkin. Ja tämä oli niinku sekunnissa saman tien niinku päästi niinku savut pihalle. Tämä on aika mielenkiintoista. Kaiken näköistä voi sattua. Mut joo, lähdetään tästä purkamaan ja katsotaan mikä sillä on. Ja ei tänään saa korjattua, mutta ehkä sitten joskus, jos tähän vaan saa Kela täältä ainakin on aina varmasti kiinni. Sen joutuu ainakin sinne vaihtaa. Katsotaan tästä myöhemmin, jos tähän löytyy sopivaa. Eli no ihan ekana kannattaa merkata tänne, että joku tietty piste, vaikka niin kuin täältä tänne tämän yläpiste täältä. Mä oon tänne laittanut merkinnän jo valmiiksi. Eli me tiedetään, miten päin nämä liikkuvat tänne tulee. Koska tässä on semmoinen ongelma, että tuo Kela täällä, se ei ole täysin keskellä. Ja kun tää on kuitenkin pultattava tämä Kela, täällä on pultit. Jos me halutaan käyttää näitä pultteja, niin se menee se alaripari just samaan kohtaan, missä oli ennenkin. Ja jos se ei aivan keskellä siellä ole, ja me pulataan se väärään kohtaan, niin me ei saa koskaan tätä niinku luultavasti kovin hyvin keskitettyä. Eli se pitää vähän vetää kierroa sitten se Kelaa ja sun muuta, se tulee sitten tosi hankalaksi. Eli kannattaa tosiaan se aina merkata eka. Mä merkkaan yleensä tuon pölykupin. Kun pölykuppi on suoras, niin tonne merkintä vaan. Niin silloin varmasti ollaan niinku turvallisilla vesillä. Joo, lähdetään tää tästä purkaa eka. Otetaan vaikka tää tästä irti. Tai meidän pitää eka irrottaakin tää yläripari tästä. Eli mä käytän tähän tämmöstä modattua ruuvimeisseliä, mikä on niinku terotettu vaan, ei mitään ihmeellistä. Tuollainen vaan ja vähän vinoa. Että sillä saa niinku vähän tehtyä vinottain sitten, että ihan suoraan tehdä. Se helpottaa, kun saa vähän vinottain tehtyä näin. Joo, mutta lähdetään tästä nyt irrottamaan. DD-passot on nykyään aika niinku helppoja siinä suhteessa, että ne saa aika näppärästi purettua. Yleensä. Eli tästä lähdetään vaan pikkuhiljaa tekemään ihan vaan tämmöstä liikettä. Ja kokonaan ympäri tietty tämä. Ja varotaan, ettei me tätä hirveästi hajoa tätä yläriparilta reunusta. Ja näissä on nykyään tämmönen hyvä liima käytetty näissä DD:n passoissa, että ei oo mikään niinku semmonen CA-liima, vaan toi enemmänkin tämmönen joku vähän niinku epoksin tyylinen tai semmonen niin. Tän saa huomattavasti näppärämmin pois, kun vertaa johonkin vanhoihin DD:n passoihin. Oho, tämähän oli täältä irti jo.
Näin vaan. Ja tätähän voisi lämmittää. Tätä runkoa tätä alapuolelta, niin silloin tää homma nopeutuu vielä vähän. Mutta mä oon huomannut, että siitä tulee äkkiseltään niinku enemmän hyötyä kuin haittaa sitä lämmityksestä. Ja näin vaan hitaasti tekee, niin tulee ihan hyvä. Nyt me on saatu jo pari väliä sitä irti. Ei tähän hirveän kauaa mene. Mutta kun mä oon näitä niin paljon tehnyt, niin on vähän semmonen tatsi näihin, että sitä voi tehdä niin kuin näin. Näinkin tätä runkoa vasten, niin väännättää, niin saa vielä vähän nopeutettua. Joo, hyvin lähtee. Se on kyllä kaikista ilkeintä katsoa, kun jos jollakin on joku kallis passo ja sitten vetään tästä vain 10-15 mattopuukolla. Vaikka yleensä näissä yläriparissa tai kartioissa tai näissä, niin ei yleensä ole koskaan mitään vikaa. Se vika on aina, no yleensä aina kelassa. Joskus alariparissa. Tai no tietty punosjohtimis. Nehän monesti menee poikki, jos vähän innostuu soittaa liian kovalla liikeradalla. Niin tai siis peruslöröttelyt, niin ne ei taho aina kestää sitten. Täällä puolella on huomattavasti enemmän liimaa kuin tuolla toisella puolella. Eikä se haittaa, vaikka tästä nyt ei ihan niin kuin täydellinen tuliskaan. Ja vaikka siihen vähän jotain pientä halkeama tai jotain tulee, niin ei se haittaa. Kunhan on niinku, ettei niinku tänne asti repee. Niin se olisi niinku pääasia. Että vaikka tähän liimapinnalle tulee halkeamaan, niin se ei monen yleensä niinku haittaa yhtään mitään. Että ei kannata semmoista niinku pelätä. Noin. Sitten me saadaankin tämä tästä käännettyä näin ylös. No tässä passussa ei näköjään pysykään kovin hyvin, mutta no joo, on kyllä aika hyvin. Joo. Eli sitten seuraavaksi meidän pitäisi saada tuolta täältä nämä ruuvit irti.
Tai nämä on kuusikolopullit, mutta aika pienet. Ja mulla on tämmönen pikkunen räikkä sitä varten. Tämä on ihan hyvä. Tää on mikäs tää oli? Craftin tämmönen sarja. Näitä saa vieläkin pienempiä, mutta tämä on niinku ihan riittävän pieni tuo. Minkäs kokoinen tämä on täällä? Se on... se on tuo aika pikkunen. On se tämä vai sitten yhtä isompi? Katsotaanpas. Mitä tämä on? No täältä vaan. Niin joku tää on vähän haastavaa, kun tuo kelaa tuolla jumissa. Mun on pakko vaan sen... Kyllä mun on pakko ottaa se liikkeet tästä nyt, että... Kun tuolla tarpeeksi tilaa tuolla. Joo, aika pahas kunnossa. Kyllä se nyt sai vettyä, kun käytti voimaa. Niin. Saa jotain tilaa tuolta liikutettua. No niin, nyt päästään tänne alle. Niin. Räikän kanssa. Ja meillä on väärä pyörimissuunta. Tämä on ihan kätevä työkalu. Tämä on tässä niinku aikaa viepi homma, yleensä ottaa nämä täällä. Ja pölykupi-irtos on toinen, mutta meidän nyt ei tarvitse pölykuppia irrottaa, koska mä en halua katsoa mikä tänne tuli vaan tänne passolle. Ja että saadaanko me tuo kela tänne vaihdettua ylipäätään, että tässä voi olla joku ihan joku erikoinen kela, en tiedä. Että minkälaista ei vaan semmoista elää kerran kaikkiaan vaan saa. Niin. Eka irti. Tässä onkin sitten homma näiden kanssa. Enää loput. No niin, ja sitä lähti viimeinen. Sitten voidaan käydä vääntää tätä aaripari tätä irti. Katsotaan miten se onnistuu. Tässä voi joutua käyttämään kahta
ruuvimeisseliä. Et saa lähtemään hyvin liikkeelle tää homma. Ja ilmeisesti irtoaa tää ylinkerros vaan. Se olisi hyvä, kun tää irtoisi kokonaan, mutta tää joskus irtoaa kokonaankin tämä koko paketti. Tämä nyt ei näköjään irtoa. Tästä lähtee niinku tää ylinkerros vaan. Jos mä olisin nuo molemmat täältä kerralla. Se olisi myös se ideaali tilanne tietty, että saisi nuo kaikki kierrokset kerrallaan heti. Ja se vähän niin kuin sitä irtoaa tuo alempi kerros, mutta ei ihan niin hyvin miten mä haluaisin. Kokeillaan täältä yläkautta. Tän lähdetään kääntämään, niin eiköhän se on tuo alempi kerros tuo nyt niin hyvin kiinni, että se joutuu ottaa tämän yläkierroksen tästä varmaan nyt eka pois. En tiedä. Mikä lähtee tuo? Näin. Kyllä sitä lähti, kun tarpeeksi kauan yritti. Tuolla on vieläkin tuo yksi kerros kiinni tuolla alhaalla. No nyt se lähtikin täältä sitten tulemaan heti. Joo.
Tämä olikin astetta haasteellisempi. No. Ja se olisi siinä näköjään irti. Sitten vaan nämä terminaalit tästä. Pitäisikö mä irrottaa tuo terminaali? Tuo tosta vaan. Minkähän koon tuo on? Se 8. Ilmeisesti. Täältä lenti heti mutteri tonne noin. Toinen puoli vielä. Näin, ja sitten päästäänkin nyppää tämä täältä. Ehkä irti. Tittidi. Täällä oli sisäpuolella varmaan. Tonne oli luultavasti päässyt joku moska. Oiskohan? Mielenkiintoista. Eipä ole näinkään kyllä koskaan käynyt. Aika pieni kela tässä näköjään. Lyhkä. Mutta joo, siinä selvisi tämä vika. Mä veikkaan, että sinne oli joku moska vaan päässyt tonne ja sitten se oikosulki tämä. Eli käytännössä oma vika luultavasti. Hyvän näköinen tämä kela muuten olisi, mutta tämä puoli on aika karu. Joo. Tosiaan tuo alariparin kannattaa ottaa niin, että varsinkin tämä oli vielä vähän hankalampi, niin vääntää 2 vuorotelle näin, niin saa sitä pikkuhiljaa nostettua ylöspäin sitten. Täällä on paikat 2 eri magneetille näköjään, että saisi laittua erilaista kiinni. Joo. Kyllä. Käydään vähän mittailee tätä ja katsotaan saadaanko me tänne kelaa jostakin hankittua. Vilkastan nyt näitä vielä vähän tarkemmin, että miltä nämä nyt näyttää. Mitä? Koirako ei tykkää yhtään. Voi. Niin tuolla oli vähän jotain. Olisiko se tuolta mennyt jotenkin oikosulkuun sitten? Pitää vähän koittaa putsata tuolta. Mutta tää näyttää varsin hyvältä. Mutta tuo kela täällä on vähän niinku ottanut osumaa.
Niin kuin varmaan näettekin, aika pahassa kunnossa. Kai tää jotenkin veti oikosulkuun sitten, mä en oikein ymmärrä. Mutta kunnon savut tätä ainakin tuli heti pihalle. Varmaan sekunti siitä, kun pisti biisin soimaan. Joo. Semmosta. No joo, mä hainkin tähän jo työntö, mitä on niin 80,6 on tasan tarkkaa. Sitten sisämitta. (76,4). 76,5. Joo. (76,4) aika lailla. Joo. Sitten katsotaan tää kelan korkeus täältä. No se on 36 milliä. Mahtuukohan tonne yhtään isompaa, niin otan tuosta vähän mittoja. Niin. Voi olla, että tää joku 40 milliä on maksimi, mikä tonne ylipäätään sopii. Joo. No joo, mä vähän mittailin ja tein tämmöisen pikaisen piirustuksen, eli kelan korkeus olisi 36 milliä, topleitti 10 milliä, eli sitähän me saadaan laskettua X-maksi, eli se oli kelan korkeus 36 milliä miinus toplaten korkeus, eli se olisi 10 milliä, se on 26 milliä, jaettuna kahdella, se on 13 milliä, plus miinus 13 milliä, tai 26 milliä, mitä se nyt ajatteleekaan. Molempaa merkkaustapaa käytetään. Ja tällä moottorilla on sitten X-mekki 84 milliä. Eli 42 milliä molempiin suuntiin käytännössä. Joo, ja no, katsotaan täältä näitä speksejä, eli X-mekki 70 milliä, eli meidän tuo alaripari tuolla vastustaa ilmeisesti tuon jälkeen, eli vähän enemmän olisi meidän sitten se varmaankin se, mitä me halutaan sitten, joku 75 milliä tai jotakin, niin kuin tälle moottorille se maksimi, eli me saadaan tästä niin kuin puotettua, no semmonen 10 milliä näköjään saadaan ottaa pois täältä sitten. Eli voidaan pistää pisempää kelaa tänne näin. Eli periaatteessa voitaisiin pistää niin kuin 20 milliäkin pisempi kela tähän sitten näköjään maksimissaan. Joo. Mielenkiintoista. Mutta tuo X-maksimua tällä ihmetyttää, että miten tuo on plus miinus 8 milliä. Ja tää laskennallinen kumminkin on plus miinus 13 milliä. Onko tässä mun laskennassa nyt joku virhe? Jos joku osaa äkkiä katsoa, niin saa katsoa. Mutta muistaakseni noin meni laskukaava kyllä. Mä oon nyt monta kertaa laskeskellut. Että ei nyt kyllä varmaan vuoteen, mutta silti. Joo, tämmöstä. Käydään katsoa, löytäisikö me jotain järkevää kelaa tähän näin. GS Audiolta varmaan se joutuu tilaamaan joka tapauksessa. Joo, eli jotain tuommoista me lähdetään hakemaan. Periaatteessa tonne voisi pistää vaikka 50 milliäkin pitkä kelaa, mutta jotain tuommoista. Tuo 40 milliäkin olisi ihan hyvä varmasti jo. 40 milliä pitkä kela. Ja no, tämmöistä nyt löytyi GS Audiolta. Eli 76,2
Ja meillä on täällä 76,5, mutta mä luulen, että se kyllä sopii sinne. Sitten täällä on 80,5 ja täällä on 80,8, eli se nyt sopii sitten varmasti. Ja täällä on pituutena tai korkeutena 45 milliä ja Dual 4, mikä piti ollakin. Ja tämä näyttäisi niin varsin hyvältä, eli tämä olisi niin 9 milliä pidempi tämä kela nyt, kuin mikä meillä siellä nyt on tässä se alkuperäinen. Se nyt muuttaa vähän parametreja, mutta en mä tiedä haittaako se mitään. Että tämä on ainut, mikä tätä löytynyt, mikä oli niin kuin D4. Että se on niin kuin melkein pakko tämä tilata sitten. No niin, mä pistin sen kelaan tilaukseen, eli jatketaan tätä sitten kun se saapuu. Eli tarkoitushan tietty on tämä saada vielä toimintakuntoon. Mutta joo, ei tällä kertaa tämä enempää. Morjens!